Remo täällä ja tästä alkaa Bounty kautta Vager-sarjan toinen tuotantokausi. Nyt ei oo enää siis just ihan nyt kuukausi sitten pelattuja Bounty tai Vager-matseja, vaan tää alkaa nyt siitä 11. huhtikuuta, mitä mä aikoinaan sanoin, että se toinen tuotantokausi lähtisi käyntiin just siitä päivämäärästä, ja niin se lähtee. Kun Bounty kautta Vager-sarjan 11. osassa Vageriin, toiseen Vageriin astuu ja uskaltaa astua Lakiami 64 seuraavassa ottelussa. Tästä näkyy kokonaistilastot, missä jätkä on tällä hetkellä. Ja sen jälkeen varsinaiset online-tilastot, josta mä laskin arvioidun ykkösdivarin voittoprosentin 48 tälle äijälle. Ja muistakaa siis, että edellisessähän mä hävisin siis semmoiselle, jolla oli hilkulla yli 50, eli se prosenttimäärä, vaikka se kertoo niinku yleisesti, jos otetaan pelityylistä vastaan kaikki pelaajat ikinä missään, niin se kertoo aika olennaisesti sen, mutta se ei silti tarkoita mitään, kun on kyse vain yhdestä ottelusta mua vastaan. Sitten täällä oli vielä tää joukkue. Se näyttää siellä tämmöiseltä. Se kävi hakea tuolta sen Kanein varakapteenikortin pois. Sillä on siis, ja sitten Pacioretin, sillä on Wayne Simmons kyllä vain. Sen jälkeen Tyler Johnson, Evander Kane, kakkoseksi Rimsdijk, Max Pacioretin centerin paikalla. Sitten siellä on Philip Forsberg, Sharp, Johansson, Hudler, Sedinit ja Brandon Saad. Pakistossa Letang Jandl, Brody Hamilton, Jack Johnson, Slavavoinov maalissa Varlamov. Tästä lähtee, mutta sitä ennen siis pitää todellakin selvittää se, että tässä on kyseessä 50 tonnin vaageri. Ja täällä on valmiina kolikot 50 000. Ja siinä siis se hinta, minkä mä asetan silleen jo etukäteen. Ja jos Lakiami 64 todellakin voittaa, niin mä painan tästä hylkään nappulasta. Ja mä lähetän sitten vastikkeen siitä tähän näin, myyjä humala siellä niin. Tämä on siis ensimmäinen ottelu, kun mä pelaan mun uudella tiimillä, joka on lasetettu Totyn jälkeen. Lakiami 64 oli yksi aikaisimmista vastustajista alkuperäisessä NHL 15 haastaremosarjassa. Joo, se oli osa 4. Täältä näin, hyökkäys 99, puolustus 98, maalivahtipeli 81, ja sillä näkyy yhä Pacioretty sillä parhaana, ja sillä on All-Star-paidat, ja mulla on CHL:n vieraspaita, kun se pääsee kotijoukkueena pyörittämään tätä seuraavaa vaagirottelua. Mä kysyin siitä mikistä, koska se mikki-asia on kunnossa, mutta jätkä sanoi, että ei pysty keskittyä. Kyllä se on varmaan ihan faktaa, jos mä siinä höllisen koko ajan korvaa, niin on siinä kai jotain vaikutusta pakko ollakin. Täältä nuo pois, ja sen jälkeen X:ää painellaan maalivahtien statseja, nyt olisi varmaan pitänyt katsoa ne. Mutta niitä ei tähän hätään katsota, koska tästä lähtee. Pelataan viivalle. Ai, Vlasicin on nyt otettava Kane kiinni. Mutta rystyveivi ei mene sisään, se oli ensimmäinen kova paikka. Sen jälkeen McDavid seuraavana heti perään läpi sieltä. Eikä saa McDavidkään sisään. Kyllä on alkanut hyvin silleen aktiivisesti tää peli. Nyt katsotaan sitten Max Pacioretty. Tää on ihan älyttömän kova aloittaja. Mitä se teki tuo? Ja sieltä niin Max Stoneille kiekko. Ja siitä Patrice Bergeron osuu tolppaan. Kyllä on kova alivoima tällä hetkellä käynnissä täällä. Ei nyt oikein voisi päästää siihen keskustaan tulemaan. Oi, viimeinen siitä pelastus kyllä. Vähän liruu, mutta nyt on siellä staali ihan tuoreena. Ehtiikö? Ei ehi. Koska eihän se jäähyboksissa se energia sieltä tule takaisin millään. Nyt oli kyllä vähän kikkailua siinä omalla alueella. Ei kuitenkaan maksanut se vielä oikein vielä mitään. Ai. Ja siitä vielä otan blokin. Sieltä niin Ryan Kessler. En tällä hetkellä saa sitä kontrollia oikein. Pitää muistaa se pelityyli. Tää on semmonen samanlainen tyyppinen pelityyli olemassa kuin sillä edellisessä pelissä vastaan tulella. Ja sitten mä jäähylle lisää täällä, mutta mähän on ihan omillani niin siellä jäähyboksissa, eikö se näin mee? Melkein lämärisyötöllä sisään. Miksi mä kulutan sen energiaa tällä tavalla? Wheeler kyllä jyräs ton äijän ihan täysin tossa.
Aha, mulle jäähy taas vai. 5-3 loppuu. Oi oi taas. Puntit tasottuu 80 sekunniksi ja sen jälkeen lähtee taas. Silloin joku Van Reeves aika aloituksessa. Nyt on pakko sitoa. Ja sen jälkeen mulla on 1.23.53. Silloin Tyler Jones on aloituksessa. 10 pykälää aloitusero. Pitäis nyt hoitaa tää. Teit vaan hoida sitä. Siellä on 1-0. Jack Eichel 5-3 ylivoimalla iskee. Tossa ei jää paljon valinnanvaraa. Tai mitään tehtävää. 5-3 YV sit on pakko hyödyntää. Ja se oli noin pitkä aika, sitä pystyi oikein hoitelemaan siinä. Missä mun viivapakit oli? Mitäs teet, Stahl? Se pääsi 2-1 ylivoimahyökkäykseen, tästä ei voi tulla. Ei tuukkaa. Mut sitten karvaaminen toimii ihan hyvällä tahdilla täältä. Ja sieltä tulee veivi ilman veiviä, joka liruu PM:nä sisään, kyllä. Miksi mä koitin lähteä oikealla tatilla veivaa siinä? Sitten olisi voinut tulla veivi ilman veiviä helposti, mutta melkein kusin sen. Ja mä todellakin kusin sen, jotenka sit tuli kusinen PM. Ja 2-0 on tilanne tässä vaagerissa ensimmäisen erän jälkeen. Se tuntuu jokseenkin häilyvän petolliselta. Hyökkäys on aika tasan, melkein tuplasti enemmän laukauksia mulla. Se on semmonen trendi mulla. Vaikka prosentit on jätkällä ykkösivari voittoprosentti ihan mitä vaan, niin hyökkäysalajassa ei tuu eroa. Ja sieltä tulee Jordan Stahlin tolppalaukaus. Toisen erän ensimmäisellä minuutilla. Raitilla alkaa lähteä hyökkäyksi sieltä. Staali ei saa syöttöä haltuun, mutta se tulee Staalille lopulta melkein. Ja sen jälkeen mä pääsen taas alivoimalle. Totta kai, se on pääsy, se on ilo, se on kunnia, se on suuri mahdollisuus. Nyt silloin sentään hyvä aloittaja vastaan Kuznetsovilta, se varmaan voittaa tän, eipäs voitakaan. Tolppaan! Aaron Ekblad laukoi juuri äsken tolppaan. Kova ei. Sieltä tulee Patrice Bergeron. Hoffman, mä lauun vähän väärille puolelle tällä hetkellä, ja jätkä ottaa fiksun pelikatkon pitkän kiekon jälkeen Varlamovilla. Ja sitten tulee Forsberg. Vähän huonosta kulmasta kyllä kilpisnappi tossa paikassa. Sieltä 3-0! One-timer lämäriltä, ja Connor McDavid pamauttaa. Oi oi, siinä näkyy taas. Kuka ton puolustustietoisuus? Ai. Mut vois näin sanoa taas, että eihän sitä Simoa pysäytä mikään. Ei tuu. Joten mä lähden tiukassa pelissä kahden maalin johtoasemasta kolmanteen erään tämmöisillä statsilla, että mä nyt oon alkanut vähän viemään hyökkäysolle aikaa laukauksiakin myös. Mitä niillä tekee tässä vaiheessa nää aloitusvoitotkin? No, sillä on niin heikot ne sentterit, sillä on jotain Keinejä ja Pääsioreittejä aloittamassa siellä herranen aika sentään. Silti se on saanut 4 alusvoittoa. Oi, nyt on paha taas. Taas kerran. Tolppa. Meni ulos alueelta kuitenkin. Sen lisäksi Bergeron saa kiekon siitä, niin... Ja, oho! Stone kaukosnaipilla. Varlamov ei nyt oikein ollut ihan hereillä. Hoffman. Oi, tuli sieltä sisään. Kyllä pelasti tossa vaiheessa. Ois ehkä mennyt. Miksi mä en muuten mennyt lähemmäksi? Luuliko mä, että sieltä tulee se jätkä sitten päälle jollain pakilla? Ei oo mitään huippusuorituksia maalia suhteessa nähty tästä pelistä. Koska tää on ollut todellakin niin... semmoista rikkonaista, semmoista... taistelua. Mikäs mä tossakin sen estin lopulta? Ai, sieltä se tulee 6 minuuttia jäljellä. Mä koitin hädissäni heittäytyä siihen, se auki se paikka niin nopeasti siihen. Sotaa aika lisääkin tässä vielä. Hyökkäysalueaikassa se on mennyt johtoon siinä, se on tullut laukauksessakin vähän lähemmäs. Kyllä nyt vedetään se 50 tonnin edestä paineita ja tiukkaa peliä täällä. Alle! 5 minuuttia, se saa highlightin siitä, että se ei ole saanut paikoista. Tää kuvastaa nyt jotain taas vaihteeksi. Ei Kuznetsov pystynyt ratkaisemaan. Alle 2 minuuttia jäljellä. Mulla on kuitenkin tässä suhteellisen turvallisen tuntuinen kahden maalin johtoasema. Huhhuh, Stone biisti. Mä otan jäähyn. Oho, 41 sekuntia jäljellä. Mulla on kuitenkin AV aika hyvin täällä ruodussa. Kahden maalin johto 41 sekuntia jäljellä. Sekin otti sitten lopulta X:stä. X-taistelu oli kyllä tänään aika kovaa miekkailua, mutta ei siinä mitään. Vielä viimeisiin aloituksiin.
5-2, kosmetiikka maali loppuun. Ja näin on, että tästä Wagerista on näennäisesti rapsahtamassa ainakin voitto. Saa vielä snaippipaikkaa siihen loppuun. Ja lisää jäähyjä. Ja loppupeli viimeiset 10 sekuntia mentiinkin sitten 3-3 vastaan. Tästä nyt tuli nyt sitten tämmönen. Ja ottelu päättyy. Ja se päättyy semmosiin lukemiin, että mulla oli tuplasti enemmän laukauksia loppujen lopuksi. Conor McDavid on ykköstähti. Teolla 1-1. 6-3 taklausta. Beast. Ja näin on, että jotkut voivat vaikka kaivaa sen haasteen lakiamia vastaan. Se taisi olla se osa 4 siinä haastaremossa. Hän oli 15, että miten siinä oikein päättyi se matsi, koska tää päättyi nyt tällä viisiin. YV 0-7, YV 1-6, kyllä jäähyä tuli taas. Mut niin tuli mulle myös se redeeming voitto Wagerissa. Kattokaa toi taklaaks, toi fyysinen peli. Niin näin ollen, tämän lopputuloksen saattelemana, käydään hyväksymässä Wagerista voittopalki. Näin kapteenikortit, mitä mä lupaan näistä Wagerista ja 80 coinsia siitä, koska se laittoi sen maalivahtiboostin siihen vaihtotarjoukseen mulle. Ja sen jälkeen täältä vastaavasti 50 tonnia Wager-päätökseen. Näkemiin tältä erää. Tää oli osa 11, jatkoa luvassa. Toinen tuotantokausi on juuri nyt käynnissä.